koivujen oikealta puolelta tuosta kapeasta rännistä ja vauhti kasvaa ja se törmää sellaiseen vinokkaiseen aaltoon. Keula nousee ylös ja taitaa meitä haluttuun suuntaan. Vasemmalle puolelle tulee mukavasti vettä ja... Taas vasemmalle. Niin, se on arpa onni käynyt tänään. Puolen valinta kysymys. Sitten mennään vähän matkaa oikealle, sitten käännetään vasemmalle ja heti perään oikealle. Muutama kivi mitä väistellään, pysytään jokin keskilinjan oikealla puolella ja sitten lopussa on sellainen ristikkäinen aalto, mikä tekee sellaisen valkoisen montin. Sitten lähdetään oikein. Ja saadaan jotain. Se vaatii vähän melomista, että saadaan käännettyä. Lähtee hauska. Niin, ollaanko valmiita? Joo. Kyllä. Kaikki melo. Niin se kala. Joo. Kalan perässä. Joo. Tää menee sieltä tää lohi vasta. Niin. Pekkarankin sinne vasemmalle. Joo. Tai vasemmalle tuolla hauska. Se on sulla hauska. Kyllä. Mä blokkasin taas kaikki. Tässä on paljon vettä. Kyllä tälle puolelle tuli ihan hyvin. Mä sain sylillisen vettä tähän. Oli hauska. Se oli. Oltais mennyt vasemmalle.